iltaa. Keskiviikko iltaa täältä ja tässä on päivitellyt vähän pilikkivehkeitä. Tuon näköinen kaveri on tuossa. Ja tuo on uusi tuo ja tämä on toiminut hyvin kanssa tämä tapsi ja tämä systeemi. Siinä on sitten, ajattelin koetta, kun tuota tookilla on aina mennyt, niin siinä on matoja nyt, ihan oikeita matoja. Kuusaman syötti ja teroituspalvelu. Toimi nimi Ari Ronka. Katsokaa. Tiellä ne madot kuule ryömmi. Minä luulen, että ahvenet käy kuumana näihin mattoihin. Testata niitä ja katso tuossa, että milloinko tässä pilikille männeltä tuota niin. No nythän mulla on niinku loppuviikosta on nyt niin muutama tunti teoriatunteja on ja sitten ensi viikko on hiihtolomaa, että ensi viikollahan sitä kerkiää kyllä. Ensi viikolla mulle tullut sitten paremmin, kun minähän tilasin niitä akkujakin nyt siihen ohtolamppuun ja sitä testattaa ja sittenhän mulla on tosiaan tulla sitä sähkötupakkia ja siitä tullut testiä ja tässähän tullut vaikka sitä ja tätä. Mutta hiihtolomaa tullut kyllä tarpeeksi, että nyt on ollut pitkät jaksot tuossa lumitöitä. Toista viikkoa on silloin joka yö lumitöitä. Jäässö. Vähän rentoutunut niin välillä. Ja jos nyt joku ei tiennyt vielä sitä, niin kiinteistöhoitajan koulussahan minä olen. Kiinteistöhoitaja, vaan mikä se nyt on virallinen nimi. Siinä on nyt se työssä oppiminen menossa, työharjoittelu. Ja näin nikkästi. Joo, siinä on nyt pilikille tuommoiset hanskat. Aiskriipit. Pari kymppiä maksaa nämä hanskat, mutta on hyvä tuntuu, että nämä ei kaastu sitten. Ei ruppe heti paleta. Näissä ei ole noin sormet aiku, mutta nää koitin, niin kyllä näillä sopii ihan hyvin laitettua toiveen ja nuo, että nämä on semmoset, en minä jaksa selittää, ne on semmoset. Kaikki nyt älyy ja minkälaiset näitä. Sitten asti vielä termospullo. Vaeta ja termospullo. Tähän voi muuten keitellä aina kahvia. Tarvii olla aina keittämässä, kun voi laittaa termos. Pilikillekin hyvästi. Voi hörpätä kaffet. Tuommoisen hyvin postista. Subtank Plus. Musta. Mustana. Ja näistä tullaan niin näistä sähkötupakista sitten ihan erilliset videot kaikista mitä tässä nyt on tullut näin poispäin. Jaha, tuohimestari ja halkomestari. Lähettäpäs kävelemään tänne päin Tosiaan. Perkele eestä nyt. Hiihtolomalla sitten. No niin, hiihtolomalla sitten niin tullut enemmän videota kuin ne oot töissä, niin joutta. Tekemään perkele. Tai eihän sitä tule kuin aina. Varsinkin kun tuossa on ollut sitä lumijaksoja, niin joka yö lumitöissä, niin ei sinä hirveästi kuule kereen. Mitä tehdä muuta kuin lumitöitä. Niin kotona kuin töissä. Satana. Tännehän puita nyt tullu. Tuo satsi. Meinä on tuo puita. Eiköhän nulla pärjätä jonkun aikaa. Myöhän voitais esittää kysymys nyt, että tietäjille. No, tietäjille ja tietäjille, mutta paljonko tuossa on puita? Paljonko tässä on puita? Kertokaa vastaus.
Tuossa tätä takkua, että näytätte vielä tännekin. Kun sivusta kato ottaa vielä, että mitenkä tämä kasa mennee tuolta ja tuonne ja nui. Nui. Siitäpä sitten. Hei! Kuulepa, maitokanisteri jätkä! Kuule! Hei! Pysähtykää! Mitä? Onko sinusta tulossa maitopurkkimestari nyt? Häh? Näitä aina silippua tänne perkele. Nyt ei tulla tänne. Vittu. Jääpä sieltä hakemassa purkki. Häh? Tuo jos haet tuolta, niin siitä sinä oot jo lentomestari. Jääpä hakemassa tuolta. Katotaan. Kyllä. Sitten on tuo, on tosiaan niin tuo sensorivalo, minkä asin tuonne, niin hyvin on toiminut. Hyvin latto aina aarin, tähän on ollut aarinkoilmoja, niin hyvin on pelittänyt valo, että ei sen puolella. Joku on sanonut, että ei suota aarinkossa laatannut, mutta tuommoiset pikkuvehket, mitkä toimii aarinkopaneelilla, niin ihan hyvin näyttää tuo. Eri asia olisi, jos koko sähkö olisi sen varassa, niin en välttämättä luota. Ei ku, nui. Terve, tervetuloa tänne maaseudun elämää jaksoon. Tänään käsittelemme koivupropelli. Nämä ovat vieraita esineitä siellä Helsingissä päin. Minulle laittaa kerran yksi helsinkiläinen tietäjä viesti ja sanoi, että mitä järkeä? Näillä on lämmittää mökkiä, kun on sähkökin. Sinähän voit tulla joskus sieltä Helsingistä käymään täällä maaseudulla. Mutta olen kuullut ikäviä huhuja, että siellä Helsingissä päin on satanut 2 senttiä lunta. Joten saattaa mennä kesään asti, että pääset sieltä tänne. Koska silloinhan siellä on täysi kaos. Koska siellä on niin lunta niin paljon. Huimat 2 senttiä. Autot on pitkin ajan penkareita ja kolareita sattuu joka päivää. Kun Helsinkiin on tullut tämä kammottava lumi. Mutta ensi viikolla minä kyllä käyn pilikillä. Vituusti. Jos vaan ei ole liikkoa pakkasta. Nyt on 10 astetta, että saa se alle 10 olla 5-4 astetta sopiva. Ja sitten jos ei tuule, niin olisi mukavia kelejä aurinko, jos vielä paistaisi, niin olisi hyvä. Mutta palataan tässä myöhemmin ja näin poispäin. Sähkötupakkavideoita tulee sitten ja näin. Joo. No se on hei. No hei.